No niin, terve taas. Lasin vaihto-oppaan ykkösosassa käytiin läpi toi lasin irrotus ja nyt tässä on välilläni on nyt toi näyttö puhdistettu. Eli tää pitää saada aivan täysin putsattua tää. Kaikki mitä tossa mitä tohon näytön pintaan jää, oli se sitten liimanjämä tai karva, pölyhiukkanen, ihan mitä tahansa, niin jää luonnollisestikin sinne sitten näkyviin. Eli täysin puhtaaksi toi näyttö tässä kohtaa. Eli jatketaan siitä, että laitetaan siihen toi uusi toi näytön kiinnitys kehysteippi. Eli se tulee valmiina tämmöiseen kalvoon asetettuna tää kehysteippi. Eli ei tarvi sen kummemmin leikellä eikä pinseteillä kikkailla. Kannattaa lähteä asettaa sitä tuolta kuulokeverkon kohdalta. Tietysti hyvä tässä vaiheessa katsoa, että siellä ei tonne liimapintaakaan jää mitään isompia roskia. Joskus näissä saattaa olla lasinsirua tai vanhaa liimanjämää täällä, vanhan teipin palasia. Otetaan ne pois, niin saadaan lasi hyvin runkoa vasten sitten asettumaan. Asetetaan se siihen. Katsotaan, että se on hyvin kohdallaan ennen kuin painetaan kiinni. Ottaa vähän jotain litteitä työkalua siihen. Mieluiten muovikalu sitten, millä painaa sen kunnolla tonne kehykseen tai tuohon runkoon kiinni. Samalla sen sitten tuntee kun kiertää läpi tässä tän liimapinnan, että onko siellä mahdollisesti jäänyt jotain sirua tai roskaa tonne teipin alle. Tässä ei tunnu mitään, niin voidaan jatkaa. Otetaan toi kalvo tosta varovasti pois. Eli tämähän on vaan muotoon leikattu kaksipuolinen teippi. Sieltä meinaa lähteä vähän mukaan.
noin tässä kohtaa hyvä tarkistaa, ettei tuossa etukameran linssin edessä ole mitään roskia jäänyt. Tehdään vielä viimeinen puhdistus tolle lasille. Eli mä käytän tämmösiä mikrokuituliinoja, pieniä palasia. Hyvä vähän kosteella pyyhkiä, niin imasee hyvin noin mahdolliset pölyhiukkaset pois. Et jos nyt jostain syystä olisi irrotusvaiheessa jotain pientä naarmua tohon näyttöön tullutkin, niin se ei tässä kohtaa haittaa, kun toi liima täyttää sitten noin mahdolliset naarmut. Ja tässä on tärkeää nyt sitten annostella oikea määrä liimaa tänne. Jos sitä on liikaa, se tursuu joka paikkaa. Tietysti sitä nyt pystyy vähän putsailemaankin. Siinä taas menee oma aikansa, kun ylimääräisiä hieroo pois tosta, mutta jos laittaa liikaa liimaa, niin siitä tulee vähän ylimääräistä työtä. Jos on liian vähän, niin se on siinä mielessä vaarallisempi tilanne, että sitä ei pysty enää korjaamaan siinä vaiheessa, kun tuo lasi on siihen asetettu paikalleen, niin sinne ei enää pääse lisäämään. Että jos sinne ilmakuplia jää, niin ne sitten jää. Mutta sitten se on se on sottainen työ yrittää sitä märkänä edes puhdistaa sitä liimaa pois sieltä, että melkein kannattaa sitten kovettaa ja aloittaa alusta se. Tää liima ei tosiaan kuivu itekseen. Että kovetetaan ultraviolettivalolla. Mahdollisimman ripeästi nyt tässä kohtaa, niin katsotaan, että toi lähtee tuolta oikeasta kohtaa, eli kuulokereiästä lähdetään taas liikkeelle. Ja tää on joku ohut kalu, millä varovasti lasketaan toi lasi tuohon paikalle ja koko ajan tarkkaillaan ton lasin läpi, että miten se liima levii tuolla alla. Eli jos tää nyt vaan pudottaa tohon, niin se jää täyteen ilmakuplia toi. Ja niitä ei sieltä pois saa sitten millään. Että jos nyt joku pieni kupla tonne johonkin lähelle reunaa tulee, niin yleensä ne saa vielä puristettua pois, mutta tuohon keskelle jos ilmakuplaa tulee, niin se on monesti aika lailla tekemätön paikka sitten, että joko siihen sitten tyytyy tai sitten pitää aloittaa homma alusta, jompikumpi. Varovasti kalu pois tuolta. No nyt meillä on kontakti siellä koko alalla. Eli liima on nyt tällä tavalla tuolla näytön ja lasin välissä. Mut tässä kohtaa sitten lähdetään puristelemaan lasia tuolta reunoilta kiinni ja samalla toi liima leviää tonne reunoja kohti. Niin kuin näkyy, niin
tuolta alhaalta jo hyvin kohilla. Koko ajan tarkkailee, että missä sitä liimaa on ja minkä verran. Tää onnistui siinä mielessä hyvin, että ei ilmakuplia jäänyt tonne näytön keskelle. Elikkä noin aavistuksen tursu tuolta reunalta yli. Tässä kohtaa ei kannata edes yrittää pyyhkiä, josta tuli sen verran vähän. Elikkä nyt tässä kohtaa niin kovetetaan tuo liima ja sitten kun toi on kuivunut tuolla uunissa aikansa, niin noi liimarähmät lähtee pois ihan samalla lailla kuin tuosta näytön päältä lasin irrotuksen jälkeen. Peukalolla rullataan ylimääräinen liima pois. Lopuksi sitten vasta pyyhitään ja viimeistellään tää homma. Mutta tää lähtee nyt kuivumaan.